Taloa tehty. Joskus remonttiakin tänne tehty. Pääsee bailaa maan ihan jees. Niinpä. Ja painetaan huppu syvälle silmille. Kaikkien sekkelisen puolesta. Pelällä. Sekä Peggy ja palkas sai lissari ja silmäkulma veki. Ja kuono tuli punaiseksi kun Petterillä ikää. Mä tiedän, että hommas tykii, mut ne ei voida sille mitään. Kun miesten vessaka ei pääse remontoimaan ikinä. Siellä on Ale sekä Eki ja niiden välin himon kipinä. Meinikin on hikistä kyllä muuallakin talossa. Kun kaikki pikku hintit syöri tosi miestä jaloissa. Mä painan 100 kiloa eikä duuni paljon stressaa. Ei pidis nää valvontakamerat astaa naisten vessaan. La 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 la. Riuskat onnittelu tämän tason suorituksesta. Tää on loistavaa ammattilaisten työtä. Mä oon pirun ylpeä teistä. Aivan ihanaa voi! Kiitos sulle, Jari! Kerran sä harrastat meitä! Purkujätteet pursuilee joka puolella. Mitä väliä parin vuodella mä suosin huolella työskentelyä, kun pölyä ja melua joka mesta. Lauri taisikin kärsivällisyyttä se jo testas. Jäänsola Jussilla meni naamanäkkärille, kun mä esittelin paikkaa mun bläkkädeskerille. Kyllä tää on mies mainio, se Panu Vainio. Kylläpä on nyrkki, se Petteri Vilkki. Meni vilja se huoneeseen, sen piti purkaa seinät. Laatikko oli auki. Mitä? Täällä koko ajan heinää, mä otin parempaa talteen. Toistas se äijä ei huomaa. Ja kuka siin vieras suolaa, sehän on Markku Muona. Jarkon kävi huono tuuri, se haistaisi ihan kasolta. Ja kohta oli oksennut se tietokone tasolla. Siin oli teidän firman tän vuoden huiput. Kun ukevään sylä kerran vessaakaan kuin ruivut. La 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 la. Ei hätää, kyllä tällä alalla mutkiutuu koville. Kun ensi joulualla tehdään remonttia Bobille. Eikä oo turvassa ees vanha Abu Hassani. Kun ensi astuu ammatti Taitonen Rööri Rassari. Putket runkataan myöskin PHS-tilassa. Valikoima sähkö vioissa ja liha iloissa. Meistelit on sanassa ja poran teräs vitutta. Persaankin saa näkyviä, jos ei vielä tarpeeksi vituta. Täällähän on meininki, kun vitu moga disussa. Kun tuhon väliseini on kovassa iskussa. Saha alko laulamaan ja sattu pari erhettä. Kun mä tuijotin niin tiivisti sen sinterikö persettä. Ytsäneiti näpsä, jos se antaa mulle mahiksen. Lemppareista kunnia sanalla mä takasen, et uutena vuoteen sytytellään toistemme raketteja. Tämä pukki jakaa vaan nyt kivikovin paketteja. La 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 la